vanhemmuuskonseptista tehtiin tällainen lehtijuttu joitain vuosia sitten. Ja siinä minä ja Johanna sitten käytiin läpi näitä asioita, mitä tämä konsepti sisältää, ja silloin me tehtiin näitä tehtäviä. Ja nyt ne on sitten näillä videoilla luettuna. Eli jos sua kiinnostaa, niin sä voit pyytää meiltä konsultaatioita, yksityiskonsultaatioita ihan sulle itselle tai parisuhteeseen tai vaikka ryhmille. Eli tässä on meidän tiedot, jätä sinne viestiä minulle tai Johannalle. Ja jos tosiaan tämä lehtijutun kansi tai tämä aukeama, niin tässä kerrotaan näin: tunne sukusi, tunne itsesi, tunne lapsesi. Suremmaton suru, vihan tunteet, pelko ja häpeä. Toisaalta kyvyttömyys ilmeistä ilon ja onnen tunteita voivat jättää jälkeensä lapsiin useiden sukupolvien ajaksi. Tunne vanhemmuuskoulutus pyrkii avaamaan tunneperinnön lukkoa. Ja sitten tässä jutussa kerrotaan näitä tyypillisiä tunnepeiläistilanteita, mitä voi olla aikuisella läsnäolon vaikeutta johtuen ehkä sieltä jostain omasta menneisyydestä. Sitten toinen se, että hermot menee johtuen siitä, että oma ilmaisua oli jo toiminut silloin pistänyt käyttää tai näin, olen liian kiltti. Ikäpäiset traumainen syytiin, niin se, että sä saatat huomata omassa lapsesta, että hänelle tapahtuu joku sama asia kuin mitä sulle itsellesi on tapahtunut. Ja nämä voi tulla sieltä se vanhemmilta saakka. Ja vaikka nyt esimerkkinä, mikä on tyypillinen tunnepeilon vaikeus, niin lohduttaminen on yksi sellainen, mikä meillä suomalaisena ihan automaattisesti kaikilla synny. Meillä on tämä sotaperimä, joka on aika kova. Sieltä on tullut paljon meille tunnetraumaja ja alkoholismia ja huumeiden käyttöä ja semmoista taakan kantamista, ja lapset ei voinut kysyä asioita, piti olla hiljaa ja osat puutiteitä ja paljon oli murhetta ja pelkoa ja sairauksia ja välttämättä mitään sotatrauma on kyllä kuitenkin purkautumassa meiltä pois. Ja ihmisillä on helpottaa, meillä on nykyään uudet haasteet nyt sitten lasten kanssa, mutta tunneperimä, meillä on vielä niitä ihmisiä, jotka on ollut sodassa, että on tosi lähellä, että me ollaan aika yksinäistymättömiä vielä. Ja se näkyy myös ihmisinä ja se näkyy myös kansana. Täällä mainitaan tunnepeilauksesta, että se on parhaimmillaan empatiaa ja toisen kuuntelemista ja siihen toisen sijaan asettumista ja sitten omien lapsuusasioiden muistelua. Ja näitä on monta näitä tehtäviä ja varmaan jokainen löytää sieltä sitten sopivan itselleen. Siellä on parisuhdetta ja näin. Eipä tässä muuta. Ota yhteyttä, jos tarvitset, jos tuntuu, että tarvitset vähän syvällisempää apua, niin näihin numeroihin, mitä tässä alla kulkee, eli Johanna Kaurislaakso ja Elisa Mykkänen. Kiitos.